kesä 35. Ja muistakaa huomioon viimeinen valintajako sitten välittävästi tämän jälkeen. Valintia on tarjolla 12-15 ja näille 200 metriä vapaa uintia sekä 13-16 ja 500 metriä vapaa uinnissa. Yksitoista.
Ja juttu, että mitä sitä metri 5,3 plus 1,11, 99,200, 2,94. Yeah.
tässä kuitenkin seuraavasta palkintojakoon. Kaikki uudet on kuju, jolla aika viimeiselle palkintojaolle. Määrätäjänä palkintojaolle ja kuluttavat tulokset on valmistunut väistä 39 ja tuolta työmätön valmiina tuolla 3 vuotta. Palkintojako paljon läheisyydessä pääsemme johdosta jakamaan palkintoja sitten jokaiselle ikäsarjalle. Aloitamme palkintoja kansalaisuuden vapaa-ohjelmista 12 vuotta nuoremmista ja siitä sitten menemme eteenpäin tässä kerran.